pienikin partikkeli venttiilissä tai pumpussa voi tuhota suuriakin kokonaisuuksia ja seisokit ovat siinä vaiheessa pitkiä ja korjauskustannukset suuria. Lapsesta asti on tykännyt rassata aina jotakin mopedia tai autoa tai muuta, että nyt sitten on nämä metsäkoneet. Että totta kai pitää olla motivoitunut siihen asennustyöhön ja siihen, että tekee sitä laatua. Ja yleensä se paras laatu tulee siitä, kun se on saatu kerralla tehty, että sitä ei tarvitse parsia sitten. Laatuvirhe jää meillä kyllä tämän laadunvarmistusketjun mukana kiinni jossain vaiheessa ja varmennetaan se sitten kuittausten mukaan järjestelmin. Tämä kuittauspainike ei muutu aktiiviseksi ennen kuin nämä kontrollilistat on täytetty. Meillä tämä kittausjärjestelmä tuo sen, että meille tulee vain ja ainoastaan siihen koneeseen tarkoitetut osat. Tai jokaisessa tuotteessa on app-koodi, minkä mukaan se osa menee oikealle paikalle. No, meillä käytetään kiristyksessä momenttiavaimia. Ensin otetaan löysät pois liittimestä, tehdään siihen merkkaus, kiristetään sillä momenttiavaimella, jolloin liiti on varmasti oikealla tiukkuvella kiinni. Tällä hetkellä meidän hydrauliikka-osakoonat tehdään ylipaineistetussa puhdastilassa. Meidän kaikki komponentit on suojattu, letkunpäät on tulpattu, liittimet on tulpattu. Eli partikkelia ei pääse sinne kiertoon missään vaiheessa. Jokainen meillä vastaa laadusta, eli jatkuvan parantamisen toiminnan myötä niin kehitetään koko ajan täällä. Eli meillä on mahdollisuus jokaisen asentajan tehdä parannusehdotuksia ja sitä kautta saadaan laatua tai työsuojelupuolta viettyä eteenpäin tässä. Porukka toimii niin kuin yhteen, eli meidän logistiikka toimii, laatu toimii, suunnittelu toimii. Ja nämä kaikki pystytään sitten täällä lattialla yhdistämään tähän koneen rakentamiseen.